Vipunostot sivulle on sellainen liike, että siinä näkee varmaan niin kuin eniten sellaisia, niin kuin, että teettää näin, teettää näin. Et siinä on niin, kuin niin paljon niitä liikevariaatioita, kun silloin ohjaaja. Ja aika paljon niin kuin siinä on semmoisia tekniikoita, joissa niin kuin on oikeasti järkeä. Mutta sitten on sellaisia tekniikoita myös, missä niin kuin on aika paljon vähemmän järkeä. Ja osa niistä tekniikoista on jopa ehkä haitallisia sitten niin kuin tota meidän olkanivelen tota seutua ajatellen. Mä en mene näihin anatomisiin tai fysioterapeutillisiin juttuihin, koska mä en tiedä niistä niin paljon kuin esimerkiksi fyssari tietää. Mutta joka tapauksessa niin meillä on mahdollisuus tehdä tota niin nämä vipunostot sivulle sillä tavalla, että me saadaan se tuntumaan hyvin tehokkaasti, mutta se aika aikaisessa vaiheessa rupeaa puristamaan. Tarkoittaa sitä, että meidän olkavarsi on silloin sellaisessa asennossa, että täällä tuota olkanivelessä ne nivelpinnat, älkää kysykö nyt yhtään tämän tarkemmin, mutta se rustat nivelpinnat saattaa olla aikamoissa pinteissä, että siellä tulee sellainen niin kuin pinnetila, jos me pidetään hartia alhaalla ja me nostetaan olkavarsi suoraan tästä sivulle. Eli tässä on ääriesimerkki, että miten korkealle se nousee se käsi, jos mä lataan tämän hartian niin alas, kun se menee, ja sitten lähden tästä näin tuomaan, niin se käsi nousee tohon kohtaan. Se on sitten eri asia, että jos me päästään hartiaan nousemaan mukana, tai sitten mahdollisesti otetaan ulkokierto tuonne olkavarteen, niin silloin se nousee hyvinkin paljon korkeammalle. Mutta se, mitä meidän kannattaisi tehdä, on se, että me otetaan hiukan edemmäksi sitä olkavartta, että me saadaan se olkavarsi hartia paremmin siihen lapalinjaan. Ja nyt kun me tästä näin lähdetään sitten viemään suoraan sivulle päin sitä liikettä, niin se tuleekin ilman sellaista niin kuin pinnetilaa tuolla hartiassa tulee paljon paremmin ja paljon tehokkaammin se paino. Niin tästä näin lähdetään tekemään sitä liikettä. Niin tuodaan se tosiaan tästä pois, tuodaan se käsipaino murkulla tuohon reisiluun kohdalle. Ja nyt sitten tämä on tärkeää, ei lähdetä viemään tuonne eteenpäin sitä, vaan tästä suoraan sivulle. Ja niin kuin näette, niin sehän meni aika nätisti. Ja huomatkaa, kaikki mehunkaatojipot, eli tehkää tällä tavalla, muut, niin ei niistä tarvitse välittää. Se on tärkeintä se, että teidän olkavarsi menee suht neutraalissa asennossa, teidän hartia pysyy alhaalla, ja sitten että se olkavarsi ei tule tässä ihan sivulla kyljessä. Ja sitten pitäkää se käsi suorana, koska jos te otatte ne aloitusmerkit sille liikkeelle, otatte tässä näin, mutta sitten se tähän näin ja sitten se käsi menee koukkuun, niin loppujen lopuksi tehän teette tällaisia toistoja. Joo, te tunnette hyvin veikeästi sen, että se puristaa tosi niin kuin rajustikin, mutta jokainen toisto todennäköisesti paskoo pikkusen teidän olkapäitä ja sitten 5 vuoden päästä ei ole kellään kivaa. Eli vielä kerran, näin ja sitten tästä näin. Ja miettikää aina sitä, että missä asennossa sen teidän olkavarren pitää olla, että saatte sen olkapään sivun aktivoitumaan mahdollisimman tehokkaasti. Eli käsi suorana ja olkavarsi hiukan tuosta keskilinjasta eteenpäin. Ja sirkustempun saattelemana se oli siinä.